No niin, ja erittäin hyvää iltaa kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tässä meillä on taas, kuulkaa, vähän erilaisia asennustarvikkeita. Meillä on täällä tämmöitä keittojuureksia, muutama pussi. Sitten meiltä löytyy broilerin sisäfile, tietysti kotimaista. Sitten löytyy laktoositon kuohukerma, ruokakerma, kesäkurpitsa. Sitten meiltä löytyy suomalainen peruna. Ja näistä olisi tarkoitus tehdä vähän kanakeittoa. Eli aloitetaan ihan perunan kuorimisella, niin pitää kuoria perunat, koska ne on aika ikäviä siellä keiton seassa, jos meillä on täällä kauheasti kuoria seassa. Pistetään tää kamera pois päälle siksi aikaa, koska mä en halua näyttää, kuinka säälittävältä tää mun kuoriminen näyttää. No niin, nyt olisi peruna kuorittu ja pilkottu ja siellä on jo vesikin, eihän sinne mennyt kuin koko ilta. Sitten lyödään sieltä, kuulkaa, levy tulille, täysille. Koska aina laittaa aina maksimit. Sitten laitetaan vähän sinne, kuulkaa, tämmötteitä laakerilehtiä antamaan makua. Pistetään noin. Sitten 3, 4 ja vielä heittää kertakiellon päälle, eli 5. Sitten hurautetaan, kuulkaa, oi suolaa pitkäsen sinne ja levyt meillä olikin jo päällä ja sitten annetaan sen, kuulkaa, kiahahtaa. Sitten pilkotaan, kuulkaa, tästä kesäkurpitsa. Ostetaan päät pois siltä ja pistetään se vaikka 3 osaa. Missä se olisi hyvä kohta? Tossa on hyvä kohta. Siitä noin. Ja sitten vaan pilkotaan tää tästä pieniksi paloiksi ja pistetään sekaan. Kattokaa, kuinka säällittävät nämä on leikkaustaito. Mutta ei se ulkonäkö, vaan se maku. Mä vedän vielä sillä lailla, kun joku jyrki sukula, että mä en vielä osaa sillä tavalla. Siinä ei tulisi mitään muuta kuin sanomista ja ambulanssikeikkaa. Sitten on, kuulkaa, oikein näkynyt se, missä se loki. Testivoittajaöljyä. Heitetään sinne vähän pannulle. Noin, sinne pist löräytettiin kaikki loput. Sitten, kuulkaa, avataan meidän broileripaketti. Noin. Sitten vaan, kuulkaa, löräytetään nämä meidän broilerit tonne pannulle näin. Ja toivotaan, että tää onnistuu. Täällä, kuulkaa, meillä jo vesi kivasti kuhluuttaa. Ja kanat alkaa paistumaan. Sitten olisi maustamisen vuoro. Eka pistetään tosta, kuulkaa, vähän tulista siliä. Jos saadaan auki tää. Noin. Sitten. Pistetään musta pippuria. Noin, tosta ronskisti vaan. Ja sitten mitäs meillä on täällä, karja. Pistetään karrit kanssa sekaan, noin. Sitten pistetään paprikaa. Noin, ja sitten vielä hurautetaan vähän sen suolaa. Noin, sitten ne vaan, kuulkaa, pistetään vähän, sekoitellaan täällä ja pyöritellään mausteet sekaisin. Katsotaan, joudutaanko me vielä vähän lisäilee, kun mitä enemmän mausteita, niin sen parempi. Lyödään nyt vähän lisää, että saadaan makua sinne. Niin tosta pistettiin chiliä, niin nyt alkaa näyttää hyvältä. Sitten vaan sekoitellaan, että kaikki mausteet on täällä sekaisin. Sitten lisätään molemmat kermat. Noin, sinne lörähti. Sitten löräytetään tää toinenkin purkki. Noin, sinne vaan sekaa. No miksi? Noin. Sitten taas vähän hämmennetään.
Sitten vaan kansi päälle ja annetaan muhia. Ja sitten tosiaan kannattaa säätää tää vähän pienemmälle, kun jätetään ne tohon muhimaan, ettei ne ihan kuplahda siellä. Sitten koukaas kokeillaan, onko perunat tullut kypsiksi. No ei nää enää kauheen kovia, että kyllä meillä taitaa olla kypsiä pottuja. Sit kuulkaa pistetään keittojuurekset kaikki pussit tänne meidän perunoitteen sekaan. Sinne löräytetään kuulkaa. Ja eikä se mitään, se on sillä lailla, 30 sekuntia kun on lattialla, niin vielä voi käyttää, että se ei vielä ole mennyt huonoksi. Noin, nyt olisi kaikki pussit sinne laitettu. Sitten lyödään meidän kesäkurpitsat sekaan. Noin. Nyt alkaa ollakin ainekset kaikki siellä. Kattokaa, kun alkaa näyttää hyvältä tonne, vielä kanat löräytetään sekaan. Noni, kipataan sitten nämä kanat tänne keittoon. Toivotaan, ettei kaikki mene ohitte, mutta eiköhän me nyt osata pommittaa niinku pommikoneet konsanaan. Sitten vähän taas. Kattokaa. No, maistetaan, minkälaista tästä liemestä on tullut. Aika hyvin on mausteet onnistunut, just semmoista sopivaa potkua. Ei kun kohta syömään. No, sitten olisi keitto valmiiksi tarjoiltavaksi. Kuumaa on, mutta ei muuta kuin bon appetit.